Olen tullut ilmoittamaan yhden asian. Ja se asia on... Olen saanut 17 vielä. En tiedä mistä, mutta kuitenkin minulla on ne. Ja niin, tässä videossa ei ollut niinkään aihetta, koska mä oon äsken keksinyt, mitä voisi kuvata, ja sitten vasta mä muistin, että mulla on YouTube-kanavakin, millä mä voisin kuvata. Ja nyt mä aloin sitten vaan kuvata. Niin. Ja tää video on tosiaan ilmoitusvideo. Ja tää on kyllä aika jännittävää, kun alussa mulla ei ollut yhtään mitään. Mä tein mun kaverin kanssa sitä projektia, en ollut yhtään pro, ja nyt mulla on jo 17 vielä. Eli kyllä mä tuun vähän proomaksi koko ajan. Niin, no joo, mut mulla ei oo mitään muuta. Ja tilatkaa sellainen kuin sellainen kanava kuin voitte kirjoittaa Vanukaspelle, niin sieltä löytyy sellainen kanava. Sitten siinä on pelissä, kun siinä on perässä jotain kirjoitusta. Niin, ja ei mulla muuta. Tilatkaa se kanava, jos te haluatte mulla on kaverivideoita, mutta ei oikeassa elämässä, vaan ihan koodipierssä. Se kertoo sen kanavan, se on Vanukaspelle. Eli siis on moro. Nyt ainakin. Moro.